No niin, morjesta rakkaat konkelot. Nyt on kevät tulossa ja vauhilla. Lunan kanssa nautittaan tästä, kun vesi juoksoo taas tietä pitkin ja auringon möllykkä paistaa. Kahtokke. Vesi juoksoo tästä oikein hurjasti. Ja luna juoksoo kanssa. Joo. Niihin moporemonttiin äsken kävin tuolla Kittelä. Tää on yksi asia, mitä pitää vastua, tämä mopo-asia. Mulla on toinen asia tuosta kanssa Kittelä-käynnistä, mikä mennäs pallohermot. Niin, eli mopo-hommat. Tuossa tulikin ruustilaitto ja kuka sitä laittokaan, että käyvät tuosta Kitteen fiksuksesta kautta harrasteosasta niin kyselemässä nuo mopo-roippeet. Niin. No mie menin nyt, että nyt mie otan tuohon crossiin se sisäkumin ja vanne nauhan ja jarrulevy ja et päästään ajamaan. Niin. Heittäkääpä villiveikkaus. Monta ossaa näistä oli löyty hyllystä. No pyöreä nolla. Kaikkia muita sisäkumia oli paitsi 14 tuuman vantteeseen. Oli 13, 12, 16, ihan mikä vuon, mutta ei 14 tuuma vantteeseen sisäkumia. Jarrulevyjä ei ollut. Ja eikä sitten ennenkähän sitä vannen nauhoka kyssy. Niin eli kivijalkakaupat sopi ihan suoraan unohtaa, jos päivässä tulloo nettikaupasta. Ja tulloo just sitä löytyy mitä haluaa. Niin semmonen oli tosiaan. No, pitääköhän se tulloo seuraavaa maksusuoritusta, niin pitää laittaa tilauksen. Ne ei montaa kymppiä maksa. Sopi sen laitettu. Ja no sitten kysyisin skootteri sitä akselimutteri. Ikä lunalla haissoo enää. Linnut visertää. Sieltä saa olla vapaana. Luna, vierelle. Luna on heti kytkettävissä lähestulukko. Niin, kyseli, että mites tämmönen kuin 15 tuuma akseli ja siihen tarvittais 14 millin tihekierteinen mutteri. Akselimutteri eli lukolla. Hei joo meillä. Joo, eli mitä opimme tästä? Kivijalkaliikkeet on nykyään tänä päivänä ihan useelles, eli hyövyttömiä, kaikki pitää ostaa netistä. Et saapi halvemmalla ja tulloo nopeasti. Ja tulloo kaikki mitä tarvitsee. Kyllä. No, entäs se toinen juttu nyt sinne, kun vielä Kittelä piti käydä. Eli Kittelemäni sen takia, kun isompi poika on helekkarikippeä kurkku, niin lähdettiin pikana, että lähtöön nieluviljelyyn. No eihän siinä itsessään mitään. Helppohan se on, kun vaan tai labrakäytävälle lapun kanssa, niin sitten päässö. Kunhan ensiksi päässö sinne sinne Kitteelle. Kuule Ranskatar näytti kaikki temput taas, mitä vaan ikinä relluvo näytte. Eli kutostiellä alkoi ratti vispoomaan, kun mielettömän vehe järjettömän ahterissa. Ihan oikeesti mennäs riuhtoo niinku ranteet irti. No miepä tempasin sitten Kittele päin, kun puoksesta käännyttiin kutoselta niin levikkeelle ja potkimaan. Renkaat on kiinni. Vanteessa ei ollut mitään paakkuja tietenkään, kun helvetin plussakelit. Vesikelithän nyt on, ei jäätä kerry mihinkään. Lähi ajamaan, hirmunen rätinä ja pätinä. Ja että no ei tälle maha mitään, nyt on vaan ajettava. Sitten se lohella suoran jälkeen hävisi se ja ei yhtään tärinne ollut. No, käännyin sitten ohiajotielle, että menen ajaa sinne terkkariparkkiin. 60 vauhdista tempasin kytkimen pohjaan, niin auto pysähtyi kuin seinää siihen. Jaaha, nyt ei ole kaikki kunnossa autossa. Eli kokeilin vielä uudestaan, kun ajoin sitä risteystä lähdin ajamaan, kiihytin, pistin kytkimen pohjaan, niin auto pysähtyi kuin seinää.
No kyllähän nyt kaikki tietää mitä silloin on vikana. Onneksi ei ollut mitään sen isompaa. Menin Terkkarin parkkiin ja ei tarvinnut edes autosta mennä ulos kun haisto, että mikä on vikana. Kyllä haisi nimittäin jarrupala aika tiukasti. Kuskin puoleinen etupyörä, niin jarrut oli jumissa. Oli aivan tönkköjumissa. Sieltä nousi sininen savu vaan sieltä vanteesta. Minä sanoin, että toivottavasti nyt ei hirveästi lähelle tule muita autoja, että jos tää syttyy palaamaan, niin siinä ei hyvä hävi mihinkään. Ja ei se hittolainen syttynyt tuleva. Siitä se jäähtyi. Kävi sen pojan näyttämässä, että missä pitää ootella oman vuoronsa ja tulin takaisin autolle ja rengasrauvalla ensinnäkin kävin kaikki pultit läpi, että onhan nyt edes renkaat kiinni. Oli ne. Kaikki oli tiukassa. Ja ainoastaan kuskin puolisen etupyörän tuo vanne oli tulikuuma, niin minä sitä rengasrauvalla sitten sitä jarrusatullaa, niin sitä vähän lonkottelin ja napsuttelin, että josko se vaikka siitä laukkeesi. Ja sen jälkeen menin vaan kuskin paikalle, pistin autoon virrat pialle ja perrutin pikkusen matkan ja pistin kytkimen pohjaan, niin sehän rullas ei mitään. Ei mitään ongelmaa ollut ennen. Ei kuule ahistanut jarru eikä ollut mitään. Semmonen siis. Vittu mie en voi sietää autoja. Mie en voi sietää mitään moottorivehkeitä. Just niiden takia kun ne on niin epävarmoja. Aina on jotta. Ihan sama mikä auto, niin aina on joku kohta rikki ja joku kohta ahista. Ja ilman mitään ennakkoilmoitusta, niin tuolle jarru männöö jummii yhtä äkkiä. Ja männöö laakeri, männöö jarruja, männöö palloniveliä. Ja sitten alkaa nokkahihnän remontit ja apulaten hihnat vinkku ja kumihaisso kun ajaa pihaan, niin ne on löysällä ja kyllä maailma olisi paljon parempi paikka, kun ei olisi mitään moottorivehkeitä. Hevosilla mäntäs. Tai lunaa vetäisi rekke. Oot se hyvä luna? Oisit se kova vetämään rekke? Kyllä siellä ainakin vejät hihnaa käsissä, mutta ei susta varmaan vetokoiroa tulisi. Semmonen, niin ei, mutta hei. Erittäin paljon positiivista mieltä nytten, koska lumeet sullaa. Tiet on taas läppeensä sulia. Ihan täysin. Ja unohdin laittaa sen nyt tähän kun tänne ulos tulin, niin sen tuulisuoja tietenkin. Ostin sen 4 euron tuulisuoja, mutta en käytä sitä. Aika perinteistä. Kyllä. Hei, mutta ei mitään. Tämmönen mukava, oikein aurinkoinen kevätpäivitys, niin. Lähdetään jatkamaan noita työharjoituksia ja ei kun kaikille erittäin hyvää uuden viikon alkua ja tosiaan niin ruvetaan nauttimaan näistä kesäkeleistä. Yes, morjens!